Poistat sitä. No niin. Sami, video alkaa. Moi YouTube. Meidän käyttäjä on Sami Pasanen. Siis niinku me ollaan keksitty siis Samin nimellä ja mun sukunimellä. Mun sukunimi on Pasanen ja etunimi on Ville. Ja tän nimi on Sami ja oikein sukunimi on Tass. Sami Tass. Ei mene hirveästi yleensä tähän videoita, paitsi nyt alettiin tekemään, koska alkoi kiinnostaa muiden videoita tai silleen. Niin mekin halutaan tulla tunnettuiksi. Niin. Meillä on enemmän parkouru niinku tyyppejä. No saatetaan ehkä tähän kiiperivideoita enemmän. Pari tai 3. Ei vaan joo. Mutta ei saata kulua niinku me ehkä laitetaan myös musiikki taustalle. Nyt tässä varmaan 5 minuutin päästä tai pari minuutin päästä me aloitetaan yksi video. Niin. Voisiko se olla silleen parkkoon tai joku kiipeily? Sori. Ei se yksi video. Ei, ja otin mukaan tää. Sami. Sami! No. Otettiinko siellä mukaan tää? Joo. Ei jaksa sitä, se on jotenkin niin tylsä. Niin. Me tehdään joku parkour tai kiipeily. Tai jokin video vaan ulkona. Ne on monia semmosia tavaroita, joita me käytetään hyväkseen. Niin kaikenlaisia videoita tehdään. Tää. Siitä. Siinä on tuota. Niin. Oota. Eiköhän se siinä ollut, mutta se... Oota. Niin, eiköhän siinä ollut se alkuvideo. Ja... No, moikka!